එම්බිරිස්සාව කියලා ඉතින් වොයිස් නොකර ඉන්න බෑ. අද හොඳටම එම්බිරිස්සාව හැබැයි මේක දානවා. අපූරුයි පැලටන් වරුනේ මං වලගෙන උගක් බය වුණා. ඉයන් ඔයාට මොකක් වෙලාද? Going avai että pitäisi kometan tekemään. Mokattu ja tuuliin. Aikana mokattu ja tekkelee. Hondai, me käyn lametin puluang. Et tuolla tannuani, madamitin kelitän vidiak nää adumatarmi. Ian. Akanai mamai. Meikä atteko mun nätikänek turistelekarni karjaa maarutajak. Pelden varikin makarikkeet tiedä sambanteja. Haalimme viseisai. Mang jäävin make jiiviteunat puutsikaranoa. Ettakaan hättä teerun kanne kämäti unne. Tää vai tenno onne tyynikö? Make jiiviteunat puutsikaranoa. Ettakaan kautaavat hättä teerun kanne kämäti unne. Asuraatipatiäkin turvalekamin preojana kantaa. Asuraatipatiäkin turvalekamin preojana kantaa. Eteen madat teerenävä eteen atmaartakaavikamin kantavela. Ettuja ei mä kerran näini. Ei mä niitä jän. මොන හෙල්ලෙන් අයින්න යන්නේ? Tamun abiyuka kerana tamun doa dah loku palekada.